annetaan Päiville, Päivistä Ulkonen puheenvuoro. Joo, joo. Eli tota, nyt mä haluan tämän lattiatasolle taas jälleen kerran. Mulla on ystävätär, joka on aika lailla ummikko. Hän on Vaasan seudulta kotoisin yhdestä maaseudun pitäjästä siellä kunnasta. Ja tuota, hänpä tuli sitten tänne Helsinkiin, alkoi odottaa vauvaa ja lähti sitten naisten klinikalle synnyttämään. Koko paikasta ei just silloin sattunut löytymään yhtään ainutta ihmistä, joka olisi pystynyt sen asian, sen synnyttämisen hänen kanssaan kokemaan ruotsiksi. Me kaikki osataan englantia. Aika hyvin, monetkin. Mutta mentäisikö me nyt mä puhun loppuun saakka. Mentäisikö me synnyttämään englanniksi, vaikka me osataan sitä ihan hyvin. Tässä tapauksessa edes ei osannut. Toinen esimerkki. Mun hyvin iäkäs ystäväni, hän ei enää sitten oikein pystynyt kommunikoimaan ja alkoi tämmöinen pieni dementia tulla ja hän unohteli sitten sitä viimeistäkin suomea, mitä hän osasi. Ja sitten hän meni pyytämään apua terveyskeskuksesta. Terveyskeskuksessa oli lääkäri, joka ei kaikkien taiteen sääntöjen mukaan sitten halunnut millään tavalla kommunikoida ruotsiksi, ei edes yhdellä sanalla, vastoin sitä, mitä virkamieslaki edellyttää. Ja kuinka ollakaan, hän lähti sieltä lääkäristä saamatta apua, pystymättä kertomaan, mikä hänellä oli, ja sillä tavalla lähti kotiin. Mulla on itsellä vielä yksi lisäesimerkki. Nyt on tullut nämä on kaikki tärkeitä asioita. Muutama vuosi sitten mä masennuin syvästi ja jouduin sitten psykiatriseen hoitoon. Ja siellä oli lääkäri, joka puhui venäjää. Mulla ei ollut mitään hajua, mitä mä olisin tehnyt hänen kanssaan. Mä en saanut minkäänlaista apua. Ja sen jälkeen ei muuta kuin ulos ja hankkimaan isolla rahalla yksityinen. Et nämä kaikki asiat, ne kuuluu yhteen. Meillä on oikeus siihen kieleen, meillä on oikeus siihen omaan identiteettiin ja kaikkein herkimmät asiat, terveys, oikeus, kaikki sellaiset asiat, jotka on niin kuin elämän ja kuoleman kysymyksiä, ne on pakko saada. Olin tänään Tehyn yhteyksissä ja siellä todettiin, että tämän päivän ongelma alkaa olla, että siellä palvelua ei terveydenhuoltoalalla saa välttämättä edes